Tervetuloa QTVn pariin. Mun nimi on Tuukka. Tää on 60-luvun Mikki, ja tossa kameran takana on 80-luvun Mikko. Me näetään selvittää nyt Staminan Hyrden ja Kaikan kanssa, mitä kuuluu Staminan sielunmaisemaan. Miltä maistuu tämän keikkakesän fiilikset, ja mitä varsinkin on luvassa tuolla Kuustokin 10-vuotisjuhlatapahtumassa. Tervetuloa. Joo, nyt ollaan täällä Oulun sydämessä, eli Club Teatrialla fiilistellään nyt Staminan kanssa. Mulla on Hyrde ja Kaikka messissä. Teillä on nyt hetken kuluttua lähteä täällä keikka pärisemään ja mahtavat fiilikset. Jätkät on ihan tärinöissä, tuossa ainakin kunnot rummutukset äsken tuli. Teillä on nyt viides albumi tullut, eli Nocebo, joka julkaistiin 8. helmikuuta ja se on myynyt nyt yli kultarajan. Pystyttekö vähän avaamaan sitä, että mikä homma siellä löytyy tuon nimen takana ja minkälaista kokonaisuutta siellä löytyy? Eikö se nimi ole Emil Lähteenmäen Wikipedia-taustatyötä, aivoittelua, ja placebo on lumenlääke, mistä tulee sellainen hyvä fiilis-efekti, kun sitä ottelee, ja noseposta tulee sitten se huono. Tässä tällainen avaus tällä kertaa. Jatkaa siellä. Se on, se nimi kätkee alleen myös salaisuuden siitä alun perin, että millä kielellä sitten lauletaan, koska kyseessä on niin kuin, ei kuitenkaan suomalainen termi. Miten tämä nimi nyt sitten avaa tätä levyä, vai avaako se ollenkaan? Valottakaa vähän tätä. Mitä siellä biisissä löytyy? Sanottajana voin kertoa asiasta sen verran, että siis lähestulkoon jokaisessa biisissä mainitaan lääkkeet jollain tavalla, ja niissä lauletaan asioista, mitkä liittyy ihmisyyteen ja eli kaikkiin meihin kuulijoihin. Voi myös kotieläimille tätä musiikkia soittaa. Itse asiassa on tullutkin ihan hyvää palautetta muutamasta koirahavainnosta. Kiertueen nimi on nyt Irti arjesta, ja mä tosiaan kävin vähän valkkaamassa näitä elävästi valikoituja kiertueen nimiä, kuten just tämä, mitä aikaisemmin tuossa keskusteltiin, Hulabaloo, Ulapalla, kevät 2010 kiertue, Jorma tai Lasse, mikä mun mielestä oli mahtavasti nimetty, sitten Sorono Sober Days ja tämän tyylisiä. Niitä on kuitenkin yli 20 näitä kiertueen nimiä, eli mielenkiintoa löytyy paljon tämmöisiä, niin kuin, että vielä jaksetaan painaa tämmöisellä hyvällä fiiliksellä. Mitä on mahdollisesti tulossa kesää varten? Onko nimivalintoja heitetty ilmaan? Löytyykö vaalilaput jo urnissa? Me ja Emil ollaan äänestetty itse keksimäämme kiertueen nimeä Breaking the Loop suluissa Jätkät lähti vieraisiin 2012. En muista, mitä niitä muita oli. No, jättipotti 2012 tai maailman paras työpaikka 2012 tai ei tuu pikkurahasta pulaa 2012. Joo, nyt mennään siihen kesään ja just Kuustokin maailmaan. Jätkät on siellä veivannut muutamia kertoja ja aina ollut aivan älytön turpaanvetomeininki. Minkälaisia muistoja vai onko niitä muistoja Kuustokista? Ekana tulee mieleen aina toi, me ollaan oltu tosi usein siellä se viimeisen lavan siellä soittelemassa, siellä on erittäin, joo, siellä on erittäin ystävällinen henkilökunta ollut aina, on kaikki saanut mitä on nirppanokkataiteilijat sitten ikinä sieltä pyytänytkään, ja sitten siellä on ollut aina myös tosi hyvät safkat. Siellä oli joku vuosi kuulemma ollut poreamme, ja trampoliini oli myös ollut, näitä ei kyllä itse nähty, minun mielestä. Helvetin hyvä fiilis. Siellä on tosi lämpimiä ihmisiä. Täällä Oulussa on jostain syystä mukavia ihmisiä. Ja ne on kovasti mukana. Ja ehdottomasti ehkä suurimpia pittejä, mitä meillä oli viime kesänä. Väännettiin porukka. Se oli kuuma päivä ja niin rupesi pölykin nousemaan. Se oli aika upea näkö, kun semmoinen pölypatsas nousee. Keikan aikana me pääsin juoksemaan sit sieltä lavan sivusta huoltoreittiin pitkin tuonne miksauskopin yläpuolella, vaan siis valotorniin. Ja siellä soittelin sitten lääkebiisiin muistaakseni. Ja sitten ensimmäinen keikka oli 2005, me oltiin siinä pyöreissä rakennuksessa. Ja se oli ihan vitun kuuma. Ja eikö se ollut Rotten Soundi ennen meitä? No. Toissa kesänä niin meikäläinen sai poliisikyyn tonne hotellille viereiseltä grilliltä, kun en löytänyt perille. Ne otti mut kyytiin,
heitti hotellille, sen sai sönkättyä niille, että missä se on siinä 100 metrin päässä ilmeisestikin. Sitten me ei päässyt siitäkään vielä sisään, niin sinne oli kertonut korttelia ja tuli vielä uudestaan, että tarviiko nyt niinku ihan oikeasti lähteä tuonne valtiohotelliin Kuopia nukkumaan vai mihin, mutta että sitten. Muistaakseni Eemin lähteemmäkin pelasti taas pinteissä. Ja liittyen kuustokkiin, mutta myös muutenkin Oulussa keikkailuun, niin aina on käyty siinä karaokebaarissa, mikä on Apollo-hotellin alakerrassa. Joka kerta. Joka kerta. Terveisiä sille karaokebaarin pitäjälle siellä. Hyvä on meno. Ja myös ne poliisit, jotka fiilistelee staminaa. Kiitos teille. Kiitos. Tota hei, nyt pitää kysyä just näitä fiilistelyjä päkkärillä ja kaikkea. Mä muistan vuonna 98 vai mitähän se olisi ollut, kun mä kävin katsomassa Mortisin keikan täällä Oulussa. Entinen Emperorin demoaikainen basisti, joka sitten Raiderissa ilmoitti, että hänen tarvitsee tuottaa strippaavan kääpion, mitä sitten paikallinen pitäjä paniikissa melkein jopa etsi. Minkälaisia hullutuksia teillä löytyy Raiderissa? Löytyykö mitään? Pitää olla yksi autolehti, yksi tekniikan maailma, yksi aikuisviihdelehti. Ja tämän viimeisen mainitun mukana pitää olla tota käsirasvaa, mikä on Suomen Allergialiiton hyväksymää. Sitten pitää olla näitä Gatoradeja. Ja me ollaan jo vanhoja. Ja ensi kesänä tulee itse asiassa henkilökohtainen lisäys listaan, että hassu hattu. Onko me muuten, tuntuuko tämä vaan siltä, vaan ollaanko me tultu koko ajan toisiamme lähemmäksi tässä? No kun me tuntuu, että tämä teidän vitun mikki tässä niin kuin yhdistää meidät tämmöisellä. Kuten huomaatte, rakkaat katsojat, Kuustokin QTV lähentää jopa bändiläisiä, lähentää teitä, lähentää bändiläisiä. Ne on ihan vierekkäin, ei mitään, siis yhteinen hiki. Aikataulullisesti teillä viime vuonna oli hyvä meininki, tai no onko se hyvä meininki, 18-19, se on ainakin soittajalle varmaan ihan näppärää aikaa, että sen jälkeen pääsee fiilistelemään muita bändejä, vai miltä se tuntuu itsestä? Oulun tapauksessa se ei välttämättä ole aina paras aika, koska se yleensä tarkoittaa sitten sitä, että lähdetään 6 aamulla, kun me tuolta etelä päästä tullaan, niin se on sitten aina sellaista pussiajelua, mutta onhan se sitten niinku illan kannalta kiva, että pääsee aikaisin tekemään sitä, mitä käsirasvalla jotain tai niillä pulloilla jotain. Tai karaokebaarissa, mutta eikö muuten ollut Kuustok 2008, kun me tehtiin varmaan historian nopein purkulavalta. Me lähdettiin Kuopioon soittamaan samana päivänä festarikeikka. 2007, silloin me ei saa ne pannarit se Kuopion keikan jälkeen. Sinä kesänä soitin muuten 3 ambulanssia. Ai joo. Ihan niin kuin kollegoille. Yksi minulla, yksi Emilille ja yksi sitten yhdelle toisen bändin yhdelle tyypille, mutta joo. Terveisiä hänelle. Näistä sitten myöhemmin lisää alibista. Millä puheilla te nyt villinytätte Kuustokin, eli Kuustokin QTVn katsojat tulemaan just teidän keikalle paikan päälle ja minkälaista turpaanvetoa siellä on luvassa? No siis hyvä showhän me vedetään, mutta pitäisikö tässä sitten taas lupailla näitä juttuja, että joku niinku hirvi lavalle tai jotain niinku tätä osastoa. Mikäs se on? Tiedätkö, elävän eläimen tuominen lavalle täytyy olla laissa kielletty. Niin on joo. Mutta tuo olisi ollut hyvä. Täytetty hirvi. Tuo on aika paha. Rullilla. Sillä voisi ratsastaa. Siis hirvi lavalle muodosta tai toisessa, mutta myös jotain Ouluun liittyvää. Mikäs tähän liittyy? Silakka. Eikö teillä ole silakka teidän vaakunassa? Onko meillä silakka vaakunassa? Meillä on lohi. Lohi. Aion tulla lohen sisältä lavalla. Todella hyvä. Tää kannattaa nähdä. Tulen lohen sisällä. Kiitos oikein paljon Stamina, Hyrde ja Kaikka. Vetäkää tänään kova keikka ja nähdään viimeistään sitten Kuustokin juhlavuodella. Me nähdään karaokebaarissa. I see sky. A blue.